Okei, Bume, tervetuloa Jokereihin. Millaiset fiilikset palata taas SM Liigaan pienen tauon jälkeen? Joo, kiitos. Erittäin hyvä fiilis ja kiitollinen, että sain tulla ja sain tämän mahdollisuuden. Ja mä oon erittäin innoissaan niin kevättä kohti, että mitäkään se tuo tullessa. Mitkä asiat vaikutti siihen ratkaisuun, että päätit tulla Jokereihin? No, mä tein aikoinaan 12 vuotta sitten jo tänne sopimuksen ja tämä on Suomen suurin seura ja isoin halli ja isoin niin kuin lätkämarketti, jos se niin suomeksi voisi sanoa, niin se oli päällimmäinen syy ja se on niin kuin mitä mä oon kysellyt ympäri kavereilta, jotka pelaa SM-liigassa ja muuta, niin kaikki on sitä mieltä, että Jokereilla on hyvä joukkue, hyvä rosteri, joka on valmis niin kuin haastaan kevättä kohti. Niin tosiaan 12 vuotta sitten teit sen sopimuksen ja olit täällä kesän harjoittelemassa, mutta sitten NHL vei mennessä. Onko sen jälkeen ollut mitään tavallaan kontaktia Jokereiden puolelta, että tulisit tänne? On siinä ollut vuosien varrella niin kuin yhteenottoja ja Virmaisen Masa, joka oli siihen aikaan toimitusjohtaja tai urheilutoimenjohtaja, niin sitä oli aina välillä yhteenottoja ja kyselyä, mutta palikat ei vaan sitten, no. Mutta kumminkin nyt saatiin homma kuntoon ja erittäin innoissa. Kerro vähän, miten teikäläisen alkukausi on mennyt Elitserienissä? No, silleen vähän vaihtelevaa, että alkukausi oli vähän nihkeitä henkilökohtaisesti ja joukkue ei ole pärjännyt Jyrvoinnissa niin hyvin kuin pitäisi, jos katsoo pelaajalistaa ja sanotaanko viimeisen pari kuukautta on tuntunut hyvältä ja oma peli on kulkenut suhkot hyvin, mutta on vielä paranemista. Voiko sanoa, että periaatteessa SM-liiga kuitenkin sopii vähän ehkä paremmin sun pelityylille kuin Elitserien? No, mä oon aina tykännyt pelata enemmän niin kuin SM-liigassa. Täällä on aktiivisempaa peliä ja semmoista niin kuin aggressiivisempaa. Tää pitää olla hereillä, muuten sut ajetaan ylittää ja se sopii mulle paremmin, että ei nukahda kesken peliä. Huomenna tosiaan ensimmäinen ottelu SC vastaan. Millaisia odotuksia noin henkilökohtaisen panoksen puolesta? No, simppeliä peliä ja koittaa opetella tuossa noin joukkuepeliä ja pelikaverit, että miten ne menee. Mä en ole nyt kauheasti nähnyt tänä vuonna SM-liigan peliä tai Jokereiden peliä, niin mä en oikein silleen tiedä, että mitä odottaa, mutta päivän treeni on ainakin erittäin kova ja hyvä temponen, niin tuossa on varmaan ihan tekemistä, että itse pysyy vauhdissa näin ekan peli. Okei, kiitos paljon Bumea ja tervetuloa. Kiitos paljon.